niin, hyvää iltaa Ylilauta. Tässä lupasimme kaverin kanssa toteuttaa videon, jotta lanka pysyisi elossa. Ja tässä nyt otettiin se kauan odotettu viinapullo ja tässä sitä viinaa nyt on ja kohta ollaan humalassa todennäköisesti. Ja sinä oot humalassa. niin, minä oon humalassa ja nyt toivoisimme, että te rupeisitte laittamaan mitään vitun tyhmiä ideoita taas sinne Ylilaudan ruinauslangalle, raharuinauslangalle ja minä parempani mukaan pystyisin toteuttamaan ne teidän saatanan tyhmät ideat. Ja Voi vittu. Sitä videosta melkein näe mitään. Videosta ei kuulemma näe mitään, mutta ei sillä niin vitu, ei sillä niin väliä. Kunhan sitten kuulee jotain. Mutta nyt ruvetkaa laittamaan ideoita sinne, minä toteutan niitä parhaampani mukaan ja te laitat mulle rahaa tilille, niin minä saan, ei tarvi huomenna viettää sitten lauantaipäivää pahassa rapulassa. Kiitos!